Tämän konferenssin pääasia on varmasti se, että varustetaan meidät kaikki tekemään opetuslapsia Jeesukselle, Kristukselle. Go on se sanoma. Piispa, jonka nimi oli muistaakseni Parker, piti aamujumalanpalvelussa erinomaisen innoittavan puheen siitä, kuinka Jeesus käskee meitä menemään ja tekemään opetuslapsia ja lupaa olla silloin kanssamme maailman loppuun asti. Ja jotta ainoastaan mun naama ei tule liian tutuksi täällä, niin mä vaan haastattelen muitakin tänään. Mä haastattelen Odin Westadia, joka on norjalainen maallikko edustaja, mitä hän on mieltä tässä kohtaa. Hello, my name is Audun Westad and I'm a lay delegate from Norway Annual Conference. Here at the General Conference I am in the legislative committee called Church and Society B. The main topics for that legislative committee is human sexuality. And I think there's going to be a lot of work for us cut out throughout these 2 weeks. Also, I have been a member of the Commission on the General Conference, which means I have been planning this General Conference for the past 4 years. And I've been serving on the Rules Committee, so I have a lot of work now ahead of me, because we have to amend the rules given to us by the body of the General Conference. And lastly, I'm also a member of the Committee on Presiding Officers. So I'm a part of the group that decides which bishop that is going to preside during the plenary sessions. And an example of that was that Bishop Christian Alsted was presiding this day. It was something that we discussed and decided. My expectations for this General Conference is that we can make decisions that make it easier for us to function as a church, and that we make it easier to make disciples of Jesus Christ for the transformation of the world. That's what I dream for our church. Thank you. Yksi pääaihe täällä on tietysti homoseksuaalisuuskysymys. Tämä on vapaa kirkko, tällä voi tuoda aloitteita ja sitä on joka kerta käsitelty ja se on sitten kaatunut joka kerta. Luulen, että ja rukoilin ja toivon, että näin tapahtuu tälläkin kertaa. Mutta keskustelut ja asiat on varmasti mielenkiintoisia ja myöskin haastavia. Täällä täytyy olla jatkuvasti hereillä, jotta osaa sitten tehdä oikeita päätöksiä ja vaikuttaa asioihin. Terveisiä kaikille sinne kotimaahan.